Se vaatii kuvanlukutaitoa. Lapsilla sitä on paljon herkemmin kuin aikuisilla, koska lapset on siinä maailmassa, että ne ei välttämättä osaa vielä lukea, joten ne automaattisesti tulkitsee asioita kuvien ja visuaalisuuden kautta. Se ei ole mitään vierasta niille, kun taas aikuinen helposti lukee ensin tekstin ja katsoo sitten vasta, mitä kuvassa on. Mutta tämäkin on tosi kulttuurisidonnaista, että mä oon huomannut esimerkiksi, että mun kirjoja on mennyt Japaniin jonkun verran, ja siellä se ei ole mikään ongelma, että ne on pelkästään kuvallisia, että se ei ole mikään niin kuin outous. Mutta ehkä meidän kulttuurissa se on aika teksti- ja sanapainotteista se kulttuuri, niin sitä pidetään kummajaisena sitä sanattomuutta. Se sanattomuus vaatii siltä kuvalta sitä, että osaa tehdä kuvien välisiä siirtymiä, eli osaa käyttää kuvissa sitä, että miten aika liikkuu kuvasta toiseen, miten kuvakulmat vaihtuu. Ne tekniikat on ihan samoja, mitä on animaatiossa ja mitä on elokuvissa käytössä. Eli miten kuvakulman vaihdos vaikuttaa siihen, että mitä se katsoja kokee. Mutta ne on piirretty kuviksi. Mä aloitin tekemällä sarjakuvia. Ja monesti sarjakuvassa mä ensin ihan kirjoitan tekstillisen niin kuin tekstin, että mistä se kirja tulee kertomaan. Mutta sitten kun mä lähdin piirtämään siitä kuvakäsikirjoitusta, niin jossain kohtaa huomaakin, että tästä ruudusta voi jättää tekstin pois, tästäkin ruudusta voi jättää tekstin pois. Ja sitten kun mä oon lähtenyt tekemään sanottomia kirjoja, niin mä oon huomannutkin, että tältä sivulta voi jättää tekstin pois. Tää ei tarvi, että tavallaan niin kuin se on ihan turhaa. Ja sitten niistä on tullut vähän niin kuin tavallaan sen sattuman kautta sanottomia, että kun se ei ole enää kaivannut niitä sanoja, niin sitten mä oon ajatellut, että no miksi ihmeessä, tähän täytyisi pakolla laittaa sanat. Mutta sitten jos se tarvii, niin sitten mä käytän edelleen tekstiä. Mä käytän tosi paljon kaikkia luontoaiheita kuvituksissa. Mä käytän tosi paljon paikkoja, joissa mä oon matkustanut tai ollut ja elänyt. Mutta mä luulen, että siellä niinku taustalla on aina niinku tunteet ja semmoinen ihmiselämä, mitä sitten taas ne luontoaiheet yleensä sitten peilaa jotenkin. Mä aika usein aloitan työskentelyn sillä, että mä vaan piirrän ja sitten jotkut asiat alkaa toistumaan niissä piirroksissa ja sitten mä alan tajuamaan, että täällä on ehkä joku tarina, koska tämä tulee paperille koko ajan. Ja sitten mä lähden etsimään sitä, että mikä se on se tarina. Jos mä kuvitan jonkun tekstiä, niin mä pyrin aina siihen, että se mun kuva ei toistaisi sanoja. Jos kirjailija on kirjoittanut jonkun tietyn asian, niin mä en aio tehdä sillä mun kuvalla sitä samaa asiaa, vaan mä teen jonkun, mikä tuo siihen tekstiin uuden tason tai kommentoista tekstiä tai jotenkin niin kuin tuo lisää siihen tekstiin.